video. No niin, morjes. Me ollaan täällä järkeä tekijänoikeuslakialoitteen taiden näyttelyssä. Täällä on Riiko Sakkinen. Morjes. Moi. Sulla on tässä teos Dr. Oetkerin Lava Dinero. Mikäs tää on? Kerro pikkasen tästä teoksesta. No, tää on osa sellaista piirustussarjaa, mitä mä tein tuossa viime keväänä kakuista. Ja siitä tuli sitten erilaisia kakkukuvia ja erilaisia viestejä, mitä niihin nyt liittyy. Kakuthan on aika niin kuin monenlaisia, niitä käytetään. No, juhlien keskipisteitä, mutta sitten niillä myös kakutetaan taas poliitikkoja tai muita valtaa pitäviä, kun ei tykätä siitä, mitä ne on tehnyt. Ja sitten kun tähän piti valita tähän näyttelyyn joku teos, mikä kuvittaa jollain tavalla jotain rikosta, josta sitten saa yhtä paljon, voi saada tuomiota kuin näistä tekijäoikeusrikkomuksista, niin mut löytyi sitten tämä laavakakku. Mutta espanjaksihan tämä laavakakkuhan siis on tämmöinen hyvin suosittu suklaakakku, mutta lava tarkoittaa pese imperatiivissa espanjaksi. Ja mä lisäsin sitten tuon sanan dinero, raha, eli pese rahaa. All right. Sanoitko sä, että tässä on tämä rinnastuu johonkin tekijänoikeusrikokseen? No, tässä on siis tämä rahanpesu on yksi ilmeisesti näistä, joista voi saada sitten yhtä paljon tuomiota tämän 2 vuotta. Oho, aika paljon. Ai rahanpesusta? Joo, siis niin kuin, ei kun tekijänoikeusrikkomuksesta saman, niin kuin, se on niin kuin yhtä järeä. Joo, voisi rahanpesusta, riippuu tietenkin ehkä vähän summasta, mutta voisin siitä saada vaikka vähän enemmänkin. Jos nyt miljoonia vaikka joku mafioso pesasee lailliseksi. No kerropa tästä aloitteesta pikkasen. Sä kannatat tätä aloitetta? Mä en ole itse asiassa ihan varma, mitä mieltä mä oon vielä tästä aloitteesta. Mä oon nyt tässä keskustellut tämän teidän jengin kanssa. Ja sellainen niin kuin juttu, mitä mä oon halunnut tuoda tässä esiin, on se, että pitäisi miettiä aika tarkkaan eri luovien ja taiteen alojen niin kuin, näkökulmasta, mitä nämä asiat tarkoittaa. Se on ehkä niin kuin seuraava vaihe. Musta on erittäin hyvä, että tästä asiasta puhutaan, tämä lähtee eteenpäin. Mutta seuraava vaihe on tosiaan se, että pitää miettiä kunkin taiteenalan kohdalta. Eli sama, mikä on vaikka muusikolle hyvä, ei välttämättä ole kuvataiteilijalle hyvä. Tämä kuulostaa järkevältä. Kuulostaa siltä, että sulla on paljon keskusteltavaa vielä. No, mä ainakin niin kuin, mä näen niin kuin, ehkä vähän nyt tälleen niin kuin yllättävästi, voisi sanoa, että kuvataiteen suhteen jotain juttuja näissä tekijäoikeuslainsäädännössä voisi niin kuin jopa tiukentaa. Eli sillä tavalla, että kuvataiteilijat sais korvauksen siitä työstään. Eli tällä hetkellä on ajatus se, että kuvataiteilijan pitäisi tulla toimeen sillä, kun se myy teoksiaan. Mutta mä itse ehkä näen taiteilijana, että se mitä mä annan ihmisille ja yhteiskunnalle on usein just se, että kun ne teokset tulee esille, eikä niinkään se, että kun niitä myydään. Eli mun toivomus olisi se, että kuvataiteilijat sais aina korvauksen. Olisi lainsäädäntö, joka sanoisi, että taiteilijan teos tulee johonkin näyttelyyn esille, niin se saisi siitä asianmukaisen korvauksen. Asia selvä. Kiitoksia, Riiko. Kiitos.